Morjes, mä oon Ossi Mäntulä ja mä oon kokoomuksen tulevaisuusristeilijä. Täytyy viehättäviä naisia. Moi moi. Kiitos, minä olin Elina Aalton, olin Espoosta. Elina Aalto Espoosta. Onko sä pitkään asunut Espoossa? 25 vuotta. 25 vuotta. Onko sä itse ehdokkaana nyt? Joo, olen. Mikä sulle on Espoossa tärkeintä? No kyllä Espoon kehitys tietysti ja Tapiolan kehitys. Sä oot tapiolalainen? Joo. No onko sun mielestä Tapiola tällä hetkellä, onko se kaikki kunnossa vai pitäisikö jotain parantaa? Ei, kyllä siinä pitäisi parantaa. Tietysti parantaa sen jälkeen kun metro tehdään Tapiolassa. Sen jälkeen pitäisi parantaa tai saada niinku kaupunkilaiseksi se kaupunkilaisuus. Kaupunkilaiseksi? Mitä se tarkoittaa? No se on, että se ei ole lähiö, että se on kaupunkilainen alue. Okei. Mikä sun, ootko sä Espoossa on numerot jo? Joo. Kato kameraa ja kerro sun nimi ja numero. 114. Moi.